minua surettaa. Niin Mäkkylä rulettaa. Meillä on järkeä ja meillä on mahiksi. Me ei digata ahneita pahiksi. Eikä rasismi, meillä on mahiksi. Omaan ajatteluun ja kulttuuriin. Tjabadabada, tjabadabada. Tule Mäkkylään, päästä Mäkkylän leijat lentämään. Meillä on järkeä ja meillä on mahiksi. Me ei digata ahneita pahiksi. Me ei haluta hukkua tähän tyhmään tavarahelvettiin. Tjabadabada, tjabadabada. Tule Mäkkylään. Jaha, rahakirstu on tyhjä. Täytyypä lähteä etsimään jostain pari köyhää. Tjabadabada, tjabadabada. Tule Mäkkylään. Tjabadabada, tjabadabada. Lapset, kauppaan, lähdetään kauppaan. No niin, nyt hiljaa, kauppaan mennään. Isi. Nyt. Voi, syömestä ottaa. Vasemmassa polvessa on ollut jo. Hyvä, vai. Hei! Mitäs? Hei. Voi Lisbeth, mitä kuuluu? Oi kiitos, hyvä. Ostin juuri postmodernia nurmea. Voi niinkö? Minä ostin juuri postmodernin puutarhan. Kyllä oli kallista. Voi niinkö? Minun nurmikkonikin oli aika tyylis. Vai niin? Bää.